tämmöinen jatkumo tämmöiselle pitkäaikaiselle suunnittelulle. Ja käytännössä niin näitä kykyjä on rakennettu ihan alusta asti. Silloin 90-luvulla, kun koneet tuli meille käyttöön, niin silloin jo tiedettiin, että se kyky ei tule riittämään sinne elinkaaren loppuun asti, vaan se vaatii tämmöisiä midlife updateja, eli tämmöisiä elinjaksopäivityksiä. Eli Hornetin elinkaaripäivitykset on jakautunut kahteen osioon, jossa ensimmäisessä parannettiin koneen ilmataistelukykyä. Toisessa kohdassa on lähdetty parantamaan koneen ominaisuuksia niin, että siitä saataisiin koko koneen kapasiteetti käyttöön. Näkyvimpänä tietenkin noi ilmasta maahan aseet. Eli tällä päivityksellä ei haeta jatkoa eli-iälle, vaan suunniteltu eli-ikä edelleen on sinne vuoteen 2030 asti. Kyllähän tässä nyt on merkittävästi parannettu meidän suorituskykyä ja oikeastaan nyt tässä me saadaan tästä koneesta kaikki tehot revittyä irti. Eli tähän asti kun ollaan toimittu vain yhdessä roolissa, niin nyt meillä on koko se arsenaali käytössä. Eli nyt meillä on kyky myös ilmasta maahan tehdä tämmöisiä niin sanottuja joint-operaatioita. Eli tämä on vähän niin kuin tämmöinen uusi kortti pakassa tai S-hihassa, mitä voidaan tarvittaessa käyttää. Eli koneesta löytyy tykki M61 Vulcan. Sitten löytyy infrapunaohjuksia joko AIM9M tai 9X Sidewinderi sekä aktiivisen tutkahakuperiaatteella toimiva AIM120 AMRA. Sitten tullaan ilmasta maahan aseisiin. Tällä hetkellä käytettävistä löytyy GPU 31, 32, 38 JDAM-pommit sekä AGM-154 CJ-sovi. Kaikki se, mikä näkyy tuossa koneessa, ei ole se, mitä tapahtuu, vaan taustalla pyörii aika iso organisaatio, jotta se tarvike saadaan ripustimeen oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ilmasta ilmaan aseiden kuormaaminen on oikeastaan verrattavissa siihen formulavarikkokäyntiin, eli kone tulee paikalle, kuormataan ja kone lähtee siitä samalla. Ilmasta ilmaan aseiden kuormaamisessa ajanjakso on noin 20-30 minuuttia. Sitten taas ilmasta maahan aseiden toiminnat on suunniteltu pitkäjänteisesti ja siihen on aikaakin käytettävissä sitten tunti, jopa enemmän. Erityisesti sitten asejärjestelmissä niin tekniikka on kehittynyt aika paljon, on tultu vanhoista manuaalisista asioista uuteen digitaaliaikaan, joka sitten tarvii sieltä käyttäjältä ihan sieltä alimmalta portaalta lähtien niin vähän ymmärrystä muutakin kuin että miten rautaa pyöritellään. Eli tulevaisuudessa tämä uusi JASM-asejärjestelmä niin antaa tämmöisen aivan uuden kyvyn vaikuttaa kaukokohteisiin erittäin nopealla aikajänteellä. Tässähän niin käytännössä meillä on muuttunut aika paljonkin ohjaamossa, eli tullut uusia näyttölaitteita sinne ja paljon tämmöisiä niin kuin alatoimintoja, eli se on erittäin paljon monimutkaisempi mitä aikaisemmin M1 vaiheessa kone. Eli voi sanoa suoraan, että paljon monimutkaisempia vaatii enemmän koulutusta.